Venäläiset yleensä kyllä tunnistaa kadulle, että vähän venäläisen näköisiä ja oma vähän pukeutumistyyli. Sitten, no, venäläinen kulttuuri on totta kai aika rikas, niin se näkyy myös Venäjällä. Muistan aina oli yksi poika, joka aina sanoi, että olet ryssä ja aina sanoi, että jos olen Suomessa, pitää puhua suomea eikä venäjää. Suomalaiset voi olla vähän semmosia, että ei viitti puhua, mutta sitten kun mä oon käynyt Venäjässä, niin ne on yleensä silleen, että ne tulee heti silleen puhua sulle. Ja, niin ne on vaan enemmän sosiaalisempia kuin suomalaiset. Millainen on venäläinen? Temperamenttinen, välillä äkkipikainen, riippuu vähän luonteesta, välittävä, rakastava omaa maata kohtaan, suojelevainen, ajoittain aggressiivinenkin ehkä, jos tarvittaessa, ja holtiton, kunnianhimoinen ja näin, tämmöinen venäläinen henkilö. Äiti on venäläinen, löytyy pikkuveli ja sitten on isä, joka on suomalainen. Ja me ollaan hirveän läheisiä. Isä on kerran eronnut ja mulla on siitä 3 isosiskoa. Mutta tää venäläisyys on tullut niinku meidän suvussa niin mun äidin kautta. Mutta mä pidän itseäni just silleen 50-50 asetelmana, että se on molempia. Mä kunnioitan molempia sitä, mistä mä oon niinku äidin ja isän puolelta. Niin sitä mukaan, mitä mut on kasvatettu, niin ei kauhean perinteiseen suomalaiseen tyyliin, vaan se on niinku ollut just aika kansainvälinen tyyli, venäläinen tyyli nimenomaan. Tiukka kuri on ollut äidin kautta ja näin poispäin. Omaa äitiä arvostetaan mun mielestä enemmän Venäjällä kuin Suomessa. Se, että vaikka mä oonkin täysikäinen, niin mä oon silti äidillä oma lapsi ja mä en voi niinku pomottaa yhtään. Se on, esimerkiksi niin venäläiset niin asuu perheenään koko elämän niinku yhdessä. Sukulaisten läheisyys ja sitten kunnioitus, että nämä on niin tärkeimmät seikat. Mun äidillä ja mulla, mun äiti on selvästi maahanmuuttaja, aksentti löytyy ja näin, niin ihmisten suhtautuminen muhun tai äiti on ajoittain erilaista, niin sen mukaan että näkemykset voi olla mun äidillä enemmän negatiivisia toisin kuin mulla. Kansan yleisessä mielipiteestä Venäjästä, mediasta ja sitten ylipäätään keskusteluista, mistä mä en tykkää olla ollenkaan mukana. Ja sen näkee kyllä kaikesta, että keskustelussa niin se kääntyy, se on hyvin negatiivista, kun puhutaan ylipäätään Venäjästä. Ja media tykkää aina värittää aina näitä tarinoita ja kertoo näitä huonoja hyviä juttuja. Kun äidillä on aksentti, niin sitten se huomaa, niin käytös muuttuu sitä mukaan. Sitten on löytynyt myös tämmöisiä humalaisia keissejä viikonloppuisin ja öisin, niin jossa sitä ryssitellään sun muuta. Se on niinku semmoinen asia, johon ei voi itse vaikuttaa millään tavalla. Että se on niinku ihmisestä oma ja se, miten niinku siihen asennoituu kans sitten, niin että joko sitten sen kokee tai sitten ei koe ollenkaan. Aika henkilökohtainen asia mun mielestä. Koulussa aina kiusasi, että olen venäläinen. Se oli kaiken huono. Varsinkin jätkät koko ajan niin kuin kiusasivat meitä ja dissasivat ja niin poispäin. Kaikkea ryssää ja niin poispäin. No kyllä sitä perusryssittelyä on joskus kuullut ja ei nyt oikeastaan sen pahempaa. Koulussa, jossain kaupungilla haukkumista ryssäksi ja
pilkattu, että Venäjä on ihan niinku huono paikka ja kaikkea semmoista. No mä muistan yksi lätkämatsi oli, kun Suomi ja Venäjä pelasi. Suomi voitti ja sitten kaverit oli silleen, että joo, että ryssät hävis, miltä tuntuu. Siitä ei vähän paha mieli, mutta ei se enää niin iso juttu mulle ole, että jos mua haukutaan tai sanotaan ryssäksi, niin mä vaan annan olla. Joskus ehkä ala-asteella kun oltiin, niin oli tapana kutsua ryssäksi tai jotain. En tiedä miten nyt mua paljon nuoremmat, kuinka paljon niillä rasismi on, niin kuinka voimakasta se on niillä. Et mun mielestä se enemmän näkyy vielä munkin ikäisesti mun vanhemmissa ja näen, että siellä on vielä hieman sitä. Varmaan he, jotka on kokenut tietty sodan ja kaiken tämmöisen, niillä ainakin tuo rasismi on tosi voimakasta. Venäläiset tulee myöhässä ja niitä ei yhtään haittaa se. Ja sitten ehkä se voi olla myös semmoinen stereotypia, että sit kun tullaan myöhässä, niin ei ilmoiteta siitä parhaimmillaan. Ja sitten ehkä, että venäläiset on enemmän semmoisia äänekkäämpiä ja niiden seurassa on enemmän meteliä ja näin. Mun äiti on venäläinen Pietarista kotoisin ja mun isä on suomalainen, helsinkiläinen. Mun isä muutti Pietariin joskus 90-luvulla ja ne tapasi siellä, että hänellä oli oma ravintolansa. Mä puhun tällä hetkellä varmaan 80% mun päivästä venäjää. Et yleensä kun mä oon kotona, niin mä puhun vaan venäjää äitin kanssa. Ja katsotaan venäläisiä ohjelmia ja mä en katso oikeastaan ollenkaan suomalaista televisiota. Ja äiti ei edelleenkään, vaikka on asunut Suomessa varmaan 15 vuotta, niin puhuu. Hän on opiskellut kyllä suomen kieltä, mutta aika huonosti. Varmaan ehkä perheessä, niin meillä mikä mä oon huomannut, niin isovanhemmat on ehkä enemmän meidän kanssa kuin taas suomalaisessa perheessä. Mä olin pieni, mä muistan, niin aina oli vaari tai mummi kotona, vaikka he asuvat Pietarissa, että he tulivat tänne parhaimmillaan puoleksi vuodeksi. Mä koen, että mä oon niin meidän perheessä, niin me ollaan kavereita keskenään ja me tehdään kaikki yhdessä, että me päätetään monet asiat yhdessä aina. Ja mä arvostan vanhempien mielipidettä. Venäläiset enemmän arvostaa niinku vanhuksia ja perhettä ja ne läheisempiä. Tai silleen, että se on vähän vaikea selittää, mutta jotenkin semmoinen läheisempi suhde vanhempiin. Että ainakin mulla on semmoinen, että mulla on niinku äiti kaikki kaikessa. Että mä rakastan mun äiti yli kaiken. Ja No ainakin mä huomaan, että vanhempia kunnioitetaan enemmän venäläisessä kulttuurissa kuin suomalaisessa. Mä arvostan perhettä ja kavereita. Just perhe, kaverit. Perhe, raha. Venäläiset kunnioittaa enemmän vanhempia ihmisiä. Ja ehkä joo, että mut on aina opetettu teititellä mua vanhempaa ihmistä. Että mulle ei tule edes mieleen sanoa sinä. Vanhemmat, että mä oon harrastanut ratsastusta ihan pienestä lähtien. Niin äiti ehkä pelkäsi hirveästi, kun mä olin pienenä, että jos mulle sattui jotain, mutta sitten kumminkin aina ne kannusti ja ei hirveästi omien pelkojen takia kieltänyt meitä tekemästä sitä, mitä me haluttiin. No mun vanhemmat on aina kannustanut omia unelmiaan, että pitäisi toteuttaa aina se, mitä niinku oikeasti haluaa tehdä. Ne haluaa vaan parasta meille. Mä olen suomalaisten ja venäläistenkin kanssa on hauskaa, että mä en sanoisi, että olisi mikään suuri ero. Mutta nyt näin tällä hetkellä niin suuri osa mun kavereista ovat venäläisiä tai puoliksi venäläisiä ja puhuvat venäjän kieltä. Suomalaisessa kulttuurissa mä arvostan sitä, että me just, että tullaan ajoissa ja ehkä mä sanoisin, että suomalainen kulttuuri on rauhallisempi. Se rauhan tunne. Se on mitä mä arvostan.
Mutta taas venäläisessä kulttuurissa just sitä lämpöä ja avoimuutta. Et sitten, ja juhlia, mä tykkään venäläisistä juhlista tosi paljon. Ne on mun mielestä paljon parempia kuin suomalaista. Kun meille tulee paljon vieraita, niin mä oon koennut, että venäläiset enemmän, että vaikka se on ihan ventovieras, joku kaverin tuttu ja sä et tunne häntä, niin sit kumminkin aina kaikki melkein ruokaa, mikä on jääkaapissa, niin otetaan esiin. Ja jos on joku etenkin juhlapäivä, että se vieras ihminen otetaan kuin perheenjäsen, päästetään omaan kotiin, että ollaan enemmän lämpöisempiä hänelle. Että meillä kotona se ilmenee heti, että jos tulee vieraita, niin heti pöydällä on melkein 5 eri ruokalajia parhaimmillaan ja kaikki mikä vaan löytyy. Et joskus huomaa, kun on jossain suomalaisen perheessä kylässä, niin ei ole niinku tapana tehdä sitä ruokaa paljon sinne. Et parhaimmillaan meillä kävi kerrankin, että ei ollut yhtään mitään, että me vaan juteltiin siellä. Suomessa helposti, jos laittautuu tosi nätiksi tai näin, niin katsotaan vähän, että no mitäs se nyt tommonen on, noin nätti on tänään. Et enemmän katsotaan sillä katsella, että mitäs se nyt vähän jopa tulee semmoinen olo, että voi ei, että nyt mä oon niin laittanut niin nätiksi itteni. Kun taas Venäjällä pidetään sitä tosi hienona ja se on ihan normi, että on semmoinen siistit, puhtaat vaatteet, jopa vähän enemmän semmoinen juhlafiilis. Mulla on semmoinen olo, että nytkin mä oon huomannut viime vuosien aikana tai edellisten vuosien aikana, että enemmän on alettu kunnioittamaan sitä, että osaa venäjän kieltä ja näin. Ja että on se kulttuuri tai esimerkiksi, että on 2 eri kulttuuria ihmisessä. Niin jos on ulkomaalaisia oppilaita tai jotain semmoista, niin yrittäisi sekoittaa ne luokat mahdollisimman paljon, esim. Peruskoulussa ja muualle. Että kyllähän on suomalaisia tai ulkomaalaisia oppilaita. Että vaikka jos niitä on useampia, että varmaan jokaisessa luokassa olisi jonkun verran niitä, koska silloinhan nuoresta lähtien oppii ja ymmärtää sen, että hei, toi on ihan hyvä tyyppi. Venäjästä nyt. No siellä ei ole nyt kovin rauhallista tällä hetkellä. En tarkoita sitä, että siellä soditaan vaan enemmän sitä, että ihmisillä ei ole sitä omaa rauhaa tällä hetkellä siellä. Kaikki yrittää saada omaisuutensa suojaan. Nyt sitä vihataan aika paljon sen Putinin takia. On se edelleen se suuri maa ja ei sillä koskaan ollut varsinaista demokratiaa. Venäjällä on paljon ongelmia, mutta se on kiva maa. Kaikki vaan puhuu jotain pahaa Putinista, jos kuulee, että sä oot venäläinen, niin heti joo, Putin on paskaa tai sanoo heti sellaista. No nyt tämän tilanteen takia, mitä nyt on tapahtunut, niin vähän ollaan silleen katsottu silleen, no voi venäläiset teki nyt taas sitä ja tätä, Putin sitä sun tätä. Vähän alaspäin mennyt se suhtautuminen silleen vähän negatiivisempaan suuntaan. Mä haluaisin ehkä enemmän, että siellä on sitä, että lakeja noudatetaan ja näin. Että sit ei kierretä niitä näin tällä tavalla koko ajan. Että sitten päättyykin siten, että kansa jakautuu selkeästi 2 osaan, että on niitä tosi rikkaita ja tosi köyhiä. Mikä mun mielestä vähän Venäjällä se ero on aika rajumpi. Мы часто убегаем вперед, время течет, тает как лед и никого не ждет. Будь готов идти на зов своей души, жить в кайф, поспеши. Просто мечтатели за гранью реальности, идеальная картинка, звук в нужной тональности. Здесь нет печальных